Tämän upean asiakkaan kanssa lähdettiin hoitamaan hänen ihon pintaa, jossa oli aknearpia, syviäkin sellaisia, laajentuneita ihohuokosia, jonkun verran pigmenttiläiskiä ja syvä- ja pintakuivuutta. Ja matkan varrella hän kertoi, että hän harrastaa fitnessä jo useampaa vuotta ja kisat lähestyy ja hän toivoisi, että ihoa ennalta ehkäisevästi hoidettaisiin sillä tavalla, että ei käy se tavanomainen, mitä fitneksessä käy, että iho rupsahtaa ja mitä se käytännössä tarkoittaa, että siitä ihosta lähtee älyttömän paljon luontaista hyaluronihappoa ja kollageenia, koska rasvan mukana ja sen kovan kulutuksen mukana niin tapahtuu useimmiten kaikille. Ja välttääkseen tätä ja tällaista rajua ikääntymisefektiä ihosta lähdemme näitä asioita hoitamaan ja lopputulos on mitä mielettömin. Iho on sileytynyt, elastisoitunut, kosteutunut ja koko olemus on heleytynyt ihan mielettömällä tavalla. Ja tätä on niin ihana katsoa, miten hän on suorastaan puhjennut kukkaan. Upeaa!